Ennen käsittelyä on tällainen aika karmean näköinen yksilö. Aloitetaan käsittely painamalla tätä nappulaa. Tällaista nappulaa painetaan. Käsittelyn aikana saattaa kuulua pientä huminaa. Käsittelyn aikana. Ei syttynyt. Näinköhän se heräilee. Tuo oli huolestuttava ääni. Kyllä pitää olla syytä huoleen, kun tällaisella ajelee. Kyllä. Se on totta. Nyt sieltä kyllä alkoi kuulumaan oikeita soundeja. Käsittely on siis alkanut. Käsittely on käynnissä. On siellä pieniä käsittelyn jälkiä jo havaittavissa, mutta ei vielä kovin ihmeellistä. Täällä on ihan älytön pakkana. Taas tää muuten tekee tänne, että ei lähde käyntiin. Kuuluu vaan naks, kuunnelkaa. Mitähän tän nyt tekee? Tätä mä en niinku tajua. Tää on oikeesti... Uusi startti on kyllä tulossa, mutta se ei nyt vielä tähän lähtöön ole. Mä en tiedä nyt tätä hommaa. Se ei lähde käyntiin taas. En tiedä mikä. Mikä tän tekee? Voisko joku kertoa? Ei mitään tapahdu. Ei lähde taas. Kuuluu vaan. Kuuletteko te? Naks kuuluu. Naks kuuluu. Kuuletteko te? Pelkkä naks. En tiedä. Tää on synkkä laite. No. Näinköhän tänään pääsee mihinkään. En tiedä, synkkää on. Koitetaan nyt vielä. Tää on. Jotenkin tuntuu, että joskus tää... Ei lähde. Ei herää. Onkohan se startti? Kuulette sitten, naks vaan kuuluu. En tiedä, kyllä tää on synkkä. Kyllä se siitä jossain kohtaa käyntiin lähtee. Toivottavasti. Pitäis vielä viikko pärjätä tälle keksinnölle. Tai kuun loppuun. Ei lähde käyntiin. Ei edes lupa. On synkkä vee. En tiedä tänään, kun ei lähetä sitten mihinkään.
Jos tää olisi manuaali, mä työntäisin tän tosta mäkeä ja lähtisin menemään. Ei mitään. Yleensä se on aina lähtenyt käyntiin, mutta tänään se ei niinku... halua lähteä ollenkaan käyntiin. Synkkä on. Ja kuin salama kirkkaalta taivaalta se lähti päälle. En tiedä, outo maailma, henkimaailman laite on. Se on sitten prisma. Prismaan mennään täällä taas. Katsotaan mitä täältä löytyy. Se on näköjään aika rauhallista tänään. Täällä ei ole hirveästi porukkaa. Kyllä olisi hyvän näköistä kamaa. Oikein herkkujen herkkuja. Anna nakki. Anna nakki. Mitäs kun näistä vaan tehdä? Anna nakki. Nyt me näemme tässä entinen torimyyjä. Kyllä, on tehnyt ihan kuulemma töitäkin joskus ja maksanut veroja. Täällä ei ole heittiin. Torimyyjä näyttää, miten kukkanen laitetaan. Noin näppärästi. Ja seuraava kukkanen siitä. Tämähän on vähän kuin alkonmyyjä, että pitäisi niitä vanhan liiton alkonmyyjiä, mutta kun sen paperipussukkaan laittoi sen Koskisen korvalääkkeen, sekään ei kaikilta onnistu. Tänään sama. Nyt se taas lähti. En tiedä, mistä tota lähdet etsiskelemään tota ongelmaa. Sitten lähdetään ulos. Näinköhän tää pitää viedä pakuuseen tää kamera. Tää on vähän nikottelee. Tää ei aina lähde päälle ja... Mitä nyt tapahtuu? Se toimii. Sehän on toiminut pitkään aikaa, no ikkunat jostain syystä. Keskuslukko on. En tiedä miksi. Se toimii kyllä yksi päivä tossa. Kyllä se niinku jonkunnäköistä teloa siinä on, mutta... Minne sitten? Nakkipiilo. Ilmapallot. Voisitko hommata mulle starttimoottori? Ilmapallot. Miltä se Pasin nakkipiilu maistaa? Onko se hyvä? Se kyllä ihan törkeä. Kahta ei vaihda. Toinen on sukat ja toinen on Turun sira. Ihan ite. Ite keksin. Tänään sitä taas tulee tuolta radiosta. Lähde. Hei, meidän pitää tehdä sitten, kun päästään johonkin semmoiseen pelipaikkaan, niin tehdään se mainos. Tiktokas vaimoni Elina siinä vieressä ja se on suuri hetki. Mä oon tosi... Hienoa ohjelmaa tulee Lahtika. Hei, lempivään kyytiin, lempikyyti. Aattele, mikä uutinen tulisi. Lahtelainen pariskunta. Lempi julkisella paikalla, lempiauton konepellin päälle. Siitä puhemista puhutaan näköjään. Niin on. Nyt pitää lähteä Kärkkäisille hakemaan edullista dieseliä.
prosenttialennuksesta ostettua mahdollisimman paljon, varsinkin suklaatuotteita, että ihan tilkkinä kaikille, että se tulee paljon halvemmaksi ostaa jotain susupalaa kilometran. Pitäisikö mennä ihan tähän tälle puolelle? Tässähän me ollaan ennenkin oltu tankkailemassa vihreää siirtymää. Tervetuloa syötä kortti. On tääkin kauhean kallista oikeasti. Miksi tää muuten... Miksi tää muuten ihan oikeasti ota tota? Häh? Onks tässä joku vika tässä mun kortissa? Voiko sen laittaa uudestaan sen? Mikä tällä nyt on? 20 otetaan, että päästään varmasti perille. Saisko täältä nyt sitten jotain? Saisko täältä nyt sitten jotain? Mittari 1. Tiesittekö ihmiset, että Norjassa on halvempaa vihreää siirtymää kuin täällä? Paljos tää muuten on? Norjassa on halvemmat vihreät siirtymät kuin täällä. Mikä on käsittääkseni ihan käsittämätön asia. Semmonen Eurostoliitto on tää EU-hommeli-himmeli. Tää ei oo mistään kotossa. Tää on ihan järjetöntä meno. Ei tässä on niinku mitään järkeä tässä hommassa. Näitä hedelmiä saadaan nauttia sit 5 vuoden päästä ihmetellään, että täällä on kaiken maailman. No, tänään me keskustellaan Pasiradiossa näistä asioista. Luulen, että kun saadaan ton jutun kanssa jotain muuta sellaista vähän syväluotaavampaa virtaa tonne aivoihin, niin mä luulen, että tänään on keskustelut tosi kohdallaan. Sit kun meillä on tässä vielä semmonen keskustelija olemassa, niin siitä voi tulla mielenkiintoisia asioita, en tiedä. Nyt lähdetään sinne Nastolan suuntaan. On tää vaan niin kauheeta. Mun on paha maailma. Tosi paha. Kait sä nyt ymmärrät, että mä sua motonettiin voi laskea yksin. Se on hei miesten kauppa. Siis sun kauppa on niinku plantageenit ja tällaiset hömpönpömpö prismat ja sehän on niinku vihreätä siirtymää, sitähän se niinku on. Mut motonettiin, eikä varsinkaan minnekään vyrtille tai minnekään niinku veholle tai länsiautoon tai tällaisiin paikkoihin teitä naisia ei voi laskea. Näytäis pilte. Se on vähän siinä, se on sellainen pilipalihömppäkauppa se piltemaa. Siellä on vähän niinku, siellä on niitä kukkamultaa ja kukkaruukkuja ja kaikkia tollasia juttuja. Mut on sielläkin jo. Siellä pitäisi ne osastot mennä silleen, että siellä olisi niinku se naisten puoli ja miestä. Entäs puulilla? No te olette vähän sellaista askartelevaa sorttia, että jos te, tai pauhaus, mikä meni siinä, joku on ottanut kärryn siitä. Niin ehkä sinne liima-osastolle teidät voisi laskea. Vai niin? Et eri keepperiä ja jotain lastulevyä ja tällaista ehkä sitten. Mut ei kyllä sähköosastolle, eikä varsinkaan sille jouluvalo-osastolle. Koska se on nähty, mihinkä se johtaa, jos teidät lasketaan jouluvalo-osastolle. Niin, tämä pitää varmaan sitten parata. Me sanoit, että me kärkkäisellä, kun sieltä lähdin sieltä mukaan, niin vielä luoksankin sitten sieltä. Tai motoneetti. Niin, jostain metsien kautta. Niin. Mieti sitä sitten. En mä mitään mieti. Jos sä haluat
haluat kunnon myymälää, niin mene tuonne järven päähän. Siellä on semmoinen Airial Oy. Siellä voit mennä käymään. Sinne mä voin laskea sut ihan yksin. Aha. Vai niin? Aamen. Panssarivaunu. Oliko se jätkä siellä niinku päivystämässä siellä ylhäällä? Mä haluaisin tietää, minkälaiset värkit näillä on. Ei siellä ollut ketään. Oliko siellä? Niin menee. Tässä on vihreätä siirtymää. Kasko ennen muuten se Ohisalo on näistä ruvennut tinkin. Näähän ne vasta saastuttaa. Ikään kuin niillä olisi mitään merkitystä näillä vehkeillä, kun siellä on... Miehkä sääli, kun menee ohi. Niin, nää olisi hienoja vehkeitä tällaista. Tässä on mitään merkitystä tollasella kuljetuskalustolla, kun mitä siitä tulee päästä. Se on aivan niinku... Meinaako se Ohisalo oikeesti, että nää pitäisi ajaa jollain sähkövehkeillä täällä? Oho. Kyllä meillä on vaan päättäjät, on hienoja ihmisiä. Kuvaaminen on kielletty. Teidänhän tää näyttää ihan hyvältä, että jos me tosta vähän panoroidaan, niin me saadaan tuolta, näettekö, tällaisen vähän tänne syrjempään kohtaan, ja me saatiin näin mukavasti tää homma tässä kuosiin. Näin se vaan menee tällä hienolla värkillä. Tää on hieno värkki kyllä. Kaiken kaikkiaan. Sitten meillä on täällä tällaisiakin nappuloita. Me voidaan katella tosta tollasta mukavaa. Ja tää se sitten on kiva värkki. Täällä itse asiassa muuten ajetaan tää puhelin, niin ajetaan nyt tonne ykköseen ja kakkoseen. Ja se tulee ulos ykkösestä ja kakkosesta. Ja sitten toi kolmonen ja nelonen kuuntelee tätä samaa hommaa ja sen välittää sen kolmoseen ja neloseen. Mutta ei nyt ihmetellä sen kummemmin tätä asiaa.